Se on vähän iltalenkki mulla, kun mä käytin kaupassa. Joo, siis sä lähdet tietokoneen. Kyllä, joo. Joo. Mitä siellä on valikoimaa, ja mä oon nimenomaan kirjoja sekä lehtiä, että yli vuosiluvun perustanut. Syntymävuosi. Joo. Hyviä syntymälaitoja. Joo. Mä just menisin kysyä, että onko se sun syntymävuosi, 1957 ostaa. Kyllä. Koska siinä täytyy olla joku syy. Ihan heti.